ihan kokonaan, että four, yhtään velliä jää sinne two, väärään paikkaan. 1. Surket tulee nyt. Delay, mutta no. Surket. Seinikin tulee. Sitten oli aika paljon ekstra säkkiä toi surkeilijansa. Sellaisella ei ollut surkeja. Jos kaikki pelkää, että tulee huuto, se on ihan hyvä. Aika on väärässä paikkaa yksikään surkea. Vittu toi kyllä levii nopeesti toi surke. Seinit. Kuka se levii siellä päässä? Impit. Ei se ottaa. Liikutaan vaan koko raidi äkkiä sitten oikealle. Ei voidit jää yhtään minnekään minne sattuu. Puhuttavaanko mä näin vaan 3 hiiluu täällä? Ei ku. No mutta tuo näitä ei otettu. Eikö niin totta? Oli tää iso perkele. Annetaan impeä sitten. Ja kato, täällä on nyt taaskin tommonen velsurke tässä näin. Mä hajotan sen tästä ei valmiiksi. Okei, hajota vaan. Se tuli tuolta jotenkin niinku, se vaan lensi tuolta. Tos meni vihreä pallo keskellä vai Nostahan oli. Black hole. Sisään. Niin kannattiin mennä heti niihin. Täällä on meleessä vasta. Tää paskaa. Tuota voidi. Aha. Mä vajottas. Tulee. Vähän siirryn Black holet. Sisään. Eikö hymnäänkö vittu tideen? Vetiden. Joo, täällä on muuten noita vitun velsurke nyt tulee tänne koko ajan niinku ihan jostain vitun hatusta Joku jättää heittämään. sen tähän aina. Kai sitä tässä tulee kyllä. Ei oo vielä vaihtunut face siihen. Mä hajotan tästä. En pysty ottaa nyt. 30 sekuntia en pysty ottaa. No niin, papit ottaa seuraavat sitten. Äidit vasta. Black hole sisään. Mitä? 2 ylös. En kyllä tiedä mihinkä kuolin tossa. Otan. Reissi vaihtuu. Ei surket. Vetäkää valusta. Rusti lähti. Mä hajotan tästä. Uko. En saanut sut. Vekä se oikein. Ei, nyt tuli väärin. Voi vittu, mä Otan. Joku priest, ottakaa toi nyt toi paska tuolta. Vai, ottiks se Timo sen? Ei. Täällä on vitusti. Taaksepäin viekää feille. Sun pitäis varmaan totta taas. Mä ihan sekasis. Kattelin vaan noita. Mä otan tää.
Tantsi. Pitäisikö jonkun priistin hajottaa? Remi hymynä. Mulla on 2 takkia, en pysty ottaa. Priisti, jompikumpi priisti. Ota vaan. Tää on toi lähellä voidi, tästä voi ottaa se voidi. Ottakaa, hajottakaa. Tossa on ihan lähekkäin noita, hajottakaa joku. Pappi, hoppua nyt. Rango. Hyvä. Hyvä Tranko. Tantsi. Ota. Tanttelin. Hajotan. Oi vittu, kuolin. Tuli pakko hajottaa. Joo, ei mitään. Se oli ihan hyvä hajottaa. Se on voidi ihan siellä lähellä. Bossissa, ottakaa muuta. Tanttelin. Nyt vaan pomo. Kaikki seinät päälle, mutta samaan aikaan. Ai vittu, katu. Adumi, tee se työ viimeisen et hakka. Tantsi. Kill. Mastressiikö? Kokke. Onnea Peura, koska epin staffi. Halusin kyllä tieriä, kai se vielä droppaa sitä. Haluaisin kyllä sen saattaa näitä rinketin ja ei. Ja Ei Claude. kuultu. Ei mitään vittu. Ei vittu Claudin rollillakin oikeesti, mitä paskaa. Krätsejä on. Vaaravorketi. Aha. Cats. Vittu vaikea tulla mitään saattaa näitä rinketin. Joo. Mä lyön huomiseksi riding. Mä lyön kyllä vaan huomiseksi teille. Monta bossia täällä on jäljellä? Kyllä 2 kolme. enää jäljellä. 2. Okei. Mannorotti ja Arkkimonde enää jäljellä. On se hyvä tappaa kyllä niin keskiviikkoa. Ois se ihan jees. Tuu Kitraidista. Saasti Mitä 2 vittua? kolikkoa. Mannorotti on vielä oottamassa. Onko ne miten vaikeeta ne viimeistä? Ai. Porukka on tappanut jotain 10 kautta niinku 13 hosella samoin kun ne on tappanut normissa, niin ei päässyt normistaan niistä eteenpäin. Jopa. No meillekään mitään ihan tavallisia pelaajia. Ne. Imo mennä vetää. Se on tien.